Diakorin toimitusjohtaja Anni Vepsäläinen, miten työhyvinvointi ja monimuotoisuus liittyvät toisiinsa? No, niillä on aika selkeä linkki, että kun pidetään huolta siitä, että yrityksessä tai organisaatiossa on erilaisia osaamisia, eri taustaisia ihmisiä, ja sitten pidetään huolta siitä, tämä on se monimuotoisuusosa, ja pidetään huolta siitä, että heillä on hyvät edellytykset onnistua työssään, ja se työhyvinvoinnin peruspilarit on kunnossa, niin näistä syntyy kyllä kilpailukykyä ja menestystä. No, mitä tämä tarkoittaa teidän organisaation arjessa? No, meillä Diakorissa tietysti, kun me itsekin toimitaan työterveys- ja työhyvinvointialalla, on erittäin tärkeää, että suutarin lapsella on kengät. Ja palveluyrityksessähän se omien työntekijöiden fiilis välittyy siihen asiakaskokemukseen välittömästi. Joten kun meidän ihmiset on hyvässä kunnossa ja heillä on hyvä fiilis tehdä töitä, niin me pystytään palvelemaan asiakkaitakin entistä paremmin ja laadukkaammin. Eli tämä monimuotoisuus ja oman henkilöstön tasa-arvoinen kohtelu, niin se heijastuu asiakaskokemukseen lopulta. Kyllä, eli sitä saat mitä tilaat, että kun arvostat ihmisiä, niin saat sen moninkertaisesti takaisin. Miten näet, minkälaista hyötyä tällaisesta lähestymistavasta on ollut Diakorin yrityskuvalle? Helpottaako se esimerkiksi teidän rekrytointia? Kyllä, ilman muuta. Terveydenhuollon toimialalla on jo usean vuoden ajan ollut kova kilpailu osaavasta työvoimasta. Ja me nähtiin tämä Diakorissa jo kauan sitten ja ollaankin asetettu henkilöstö ja lääkäreiden ja ammatinharjoittajien hyvinvointi meidän strategian keskiöön. Eli ilman muuta nähdään se. Meille tulee runsaasti avoimia hakemuksia ja me ollaan erittäin kiinnostava työnantaja.